Tervetuloa osaajaksi ja kehittäjäksi uudelle toimialalle. Sosiaali-, taide- ja terveysalojen yhdyspinnoille, kulttuurihyvinvointialalle. Kulttuurihyvinvointi tarkoittaa taidetta ja kulttuuria osana hyvää elämää. Ihmisen iästä, terveydestä tai elinolosuhteista riippumatta. Nyt on moniammatillisen yhteistyön aika, jossa eri alojen lähestymistavat ja ammattilaiset kohtaavat ja rikastavat uudistuvaa sosiaali-, taide- ja terveysalojen kenttää. Kulttuurihyvinvoinnin ylempi korkeakoulututkinto Turun ammattikorkeakoulun Master Schoolissa kutsuu sinua mukaan kasvamaan ammattilaisena ja erityisasiantuntijana. Tervetuloa yhteistyöhön! Meillä on hyvä maaperä positiiviselle muutokselle. Nyt tarvitaan mukaan vain kulttuurihyvinvoinnin osaajia. Mä näen tämän koulutuksen hyvänä mahdollisuutena tälle muutokselle. Kulttuuri tuo iloa ja yhteisöllisyyttä eri-ikäisten ihmisten välille. Taiteen ja kulttuurin kautta voi kommunikoida, vaikka yhteistä kieltä ei olisikaan. Tämä on meille paras paikka. Tämä on ihan niin kuin yhtä perhettä kaikki. Täällä on paljon semmoista, mistä me tykäämme. Olen ollut samassa työpaikassa jo lähes 20 vuotta ja suurena syynä se, että mä olen saanut tehdä sosiokulttuurista vanhustyötä. Mä olen nähnyt taiteen kautta sekä asiakkaiden, omaisten että henkilökunnan ilon ja kokemuksen siitä, että tänään oli hyvä päivä.